Okei, eli tässä me ollaan vähän taaksepäin viime jaksosta aavistukseen. Mut mä tosiaan on Pakpa ja Bulboy jatkuu tällä kertaa näin keskiviikkona. Ja ennen kuin kukaan kysyy kommenteissa, että miksi et oo kunnon kauhuu, niin kauhu voi olla myös tästä mietoa kauhua. Ei ole olemassa kunnon kauhua tai huonoa kauhua, vaan on olemassa pahaa kauhua, mietoa kauhua, lässylää kauhua. Ihan by the way. Mut niin, Dark Deception ei ole vielä jatkunut, koska mulla yksinkertaisesti ei vain ole aikaa ollut, koska resettäis mulla koko pelin, mun tallennukset meni, mä en pääse apinoita enää läpi. Joten sitä tulee sitten, kun mä ehdin, joten malttakaa. Ja sitten muuta kauhua, ei oikein ole löytynyt mitään muuta kauhua, joten mä nyt oikeesti toivon, että tää Bulboy, ihana söpökauhu, on tarpeeksi pahaa teille, tai silleen, I don't know, koska mä tykkään tästä pelistä tosi paljon, ja mun mielestä tää on tosi hyvä kauhupeli. Niinku se, että tää ei oo silleen pelottava, mutta on silleen vähän ahdistava, silleen vähän kylmiä väreitä aiheuttava klikkailupeli. Hei, kattokaa, ukki on täällä! Hello! Se on se tollanen modi päällä, mutta mennään nyt halaamaan häntä. Toki se on hukki. Hello! Toi kuola näyttää epäilyttävältä. Are you okay? This not good. Okay, toi näyttää tosi pelottavalta. Se on vähän niinku semmonen kala. Onks toi meidän ukki? Onks toi meidän ukki? What is happening? Okei, mä voin... näitä nauloja pitää kosketella niin sanotusti. Se kostaa siltä, että se nukkuisi, joten mennäänpäs sinne sisälle. Okei, mentiin sen sisälle. This is so nice. Se laittaa poreamme valmiiksi ja... Okei, tämä ei näytä oikein hyvältä, mutta siellä on joku sydänovi tai tällainen. I don't like this. Eli nää on se hampaat. Kai. Mä oletan, että nää on hampaat. Eiku joo, nää on se hampaat. Okei. Eli me ollaan nyt kielialueella ja toi heittää meidät keuhkoihin. Mitä mä pääsen keuhkoihin? En nähtävästi... mä en pääsekään keuhkoihin. Mä luulen, että mä pääsen keuhkoihin, mutta me mennään paksusuoleen tai johonkin vastaavaan. Siellä on torttua. Torttua tarjolla ja lihanpaloja ja... Haluanko mä torttua? Mä en taida haluta torttua. Hyy. Onks toi torttu? Sieltä tuli torttua. Hyy. Tässä on torttua. Siinä on torttu. Okei. Nyt ei vaikuta hyvältä. Mitä nää on? Mitä nää on? Okei. Eli siellä on jotain ötököitä, mikä... tappaa mut. Mä en toki ole varma, mitä mun pitää tehdä täältä. On tosi outo paikka. Entäs mä menen tänne mössöön massaan? Okei, mä kuolen tänne. Näin mä. Eli sinne mä en mene. Eli täällä on joku tällainen... mä voin ottaa kielellä sen vai? Joo. Mä en tiedä, haluanko mä ottaa sitä kielellä, mutta kai mun on pakko ottaa se kielellä. Hyi. Hyi, se on se korva. Hyi, mä otin korvasta makkaran ja sä söit sen. Sä oikeesti söit sen. Okei. Tää ei nyt auta mua oikein mitenkään. Se auttaa mua tässä. Okei, se auttaa mua tän verran. Sitten vielä vähän, dude. Oksena. Hyvä. Noin, dude. Oi, mä ajattelin, mutta okei, me pelastettiin närästys, sitä ei närästä enää, joka on hyvä juttu. Närästys lähti pois, kudia, eli yksi lukko on avattu. Se otti närästyspillerin. Mä tulin ulos sieltä. This not good, yeah. Oh my god, se ei tykkää musta. Okei, nyt se söi mut. Se söi mun koirankin. Hyi, mun koiranikin meni kahtia. Hänen närästyskohtauksensa on toivon mukaan pian ohi. Ainakin mä toivon niin, hei. Okei, nyt se nukahti. Ahaa, painetaan taas tätä. Ja sitten kun me ollaan painettu sitä, nyt me mennään taas sen sisään silleen badabim, badabim. Eli taas täällä ratkomassa ongelmia. Oh my, miten mukavaa. Täällä mä oon litistymässä hänen hampaisiinsa ja likaiseen kieleensä.
Entäs mä haluan tänne? Pääsinkö mä tonne? Jos mä ootan tässä, niin pääsinkö mä ylös, kun tuolla on keuhkot? Pääsinkö mä tonne? Mä pääsen sinne. Okei, tota pitää varmaan varoa. Noi, ja sit täällä on joku tällainen. Ottaako se mut? Se imee mut sisälleensä ja mitä tapahtuu? Kuolinko mä? Saiks sinne? Sinne ei tainnut saada mennä. Okei, sinne ei saanut mennä. Okei. Ja nyt mä tipahdin jonnekin vatsalaukkuun tai jonnekin. En mä tiedä mikä tää on, mutta mä otan sieltä irti jonkun asian. Ohohohohohoho. Mä vahingoitin hänen vatsalaukkuansa. This not good. Ja oi, mä surkastutin sen paksusuolen. Onks tää nyt hyvä juttu? Se ei mun mielestä ole hyvä juttu, että hänen paksusuolensa kuoli juuri. Noin, hän on vihaisempi kuin koskaan. Tämä on viimeinen bossi battle tai jotain muuta yhtä outoa. Mitä se nyt tekee? Ai se yrittää imeä mut, okei. Äläpäs nyt yritä imeä mua. Ei. Mä en. Mun koirani ei anna mun alistua tällaiseen. Enkä minäkään. Nyt se nukahti. Tää on hyvä puoli tässä papparaisessa, kun se nukahtelee. Maailman huonoin hirviö, koska hän nukahtaa pystyyn. Oi raukka. Meidän pitää pelastaa toi pappa. Hän on tosi sad story. Siis miten nämä hampaat menee mitä? Okei, mä pääsen täältä. Mä pääsen, ei! Okei, nyt mä meen täältä silleen hääställä vista BBS. I did it, ja se tallensi. Huh. No täällä sitten mun pitää nytten saada sammutettua toi yksi alue. Just toi, missä on noita huutavia kakiaisia. Miten? Mun pitää varmaan mennä tonne plörtsöön. Hetkonen, pitääks mun olla tässä? Okei, mä oon nytten torttu. Musta tuli torttu, olen yksi tortuista. Mitäs tämä nyt meinaa? Okei, tää ei oo hyvä juttu. Mun torttani lähtee pois. Mennään nopea torttuilemaan. Mä oon sairaan nopea värikäs torttu. Noin, tee jotain sille. Mitä se tekee? Hyi! Okei, toi näytti tosi oudolta. Se niinku vetäs sen tohon juttuun ja noi päätti vaan kuolla yhtäkkiä. Okei, alright. Eli se kuoli johonkin, toi surkastui. Pääsinkö mä nyt ulos täältä niinku silleen, I'm out here, please. Ei kun jo, ei. Mun pitää vieläkin mennä toin sisälle, tiettekö mitä mä tajusin. Munhan pitää päästä sinne sydämelle. Voi räkä, mä olin silleen, että jes, mun ei tarvitse mennä sinne enää, mutta Okei, pappa, olisitko valmis nukahtamaan? Niinku, nukkumisaika tuli, sieltä tuli imuriaika itse asiassa. Tästä papasta tuli aika paha, if I can say. Hänestä tuli todella bad. Voitko nukahtaa jo? Tää on tosi eeppinen bossi battle. Hän ei voi nukahtaa. I gonna die, jos sä meet noin nopea. Okei, se nukahti. Mä olin jo siellä, että mä kuolen pian, jos et sä pian nukahda, mutta... Noin. Ja sitten mun hetkeni on taas koittanut mennä sinne sisälle. Sillä niinku vähän silleen, että hei, mä tuun... Ei taas nää hampaat. Mä en tykkää näistä hampaista. Okei, mä pääsen aivan kohta... Oh my god! Mä olisin päässyt sitä, jos mä olisin mennyt. Mutta I don't know, miksi mä mennyt. Mainio kysymys. I'm free! Ja nyt mä menen tänne sydän oveen. Open se sami! Ja mennään tappelemaan viimeisen bossin kanssa silleen hatcha! Bomba bambue! Ja silleen, you know, me pystytään tekemään tämä hommanderus. Siellä on vähän tulta ja siellä on sydän. Mun pitää puukottaa sitä silleen. Hee! Mun piti puukottaa sitä. Mitä nyt tapahtuu? Mun pitää... Okei. Okay. Mun pitää taas tökkiä sen silmää sille. Mun pitää tökkiä sen silmää, mutta mä sain gagaa. Mitä tapahtui? Musta tuli hirviö. Okei. Okay. Noin ei pitänyt käydä. Ei tässä on semmonen jammaava tappelukappale. Mutta... Mun pitää suu kiinni silloin, kun se heittää gagaa mun päälle.
Tätä tosi ällöttävältä tää muukko, kun se... Onko mun pitää oikein huitoa tätä vielä? Toi silmä rupee verestämään pikkuhiljaa. Nykyään mullakin verestäis silmää, jos joku laittais sylkeänsä mun silmään. Niin kun se lähe. Okay, dude, can you die? Can you die? Can you die, please? Okei, okay, mä en tiedä mitä tapahtuu, se vissiin kuoli nyt, se ei kestä enää hänen... sen silmä. What is happening? Täällä tapahtuu kauheita asioita. Okei, okay. Hän riehaantui, hänet tuli disco time. Missä meidän koira on? Totta se koira väistelee noita kakkoja tuolla. Okei, okay, Entä se meidän pappa? Sieltä tuli iso kasa kakkaa. Kuoliko se? Hänestä tuli kilo kakkaa. Kuoltiinks me? Ei, pappa on siinä. Missä me? Ai, me ollaan siinä. Okei, okay, perfecto. Eli me pelastettiin se ja koirakin on aivan hyi. Se pusset se koira peppua. Älä pusutte se peppua. Please. Please. Tää on tosi söpöä. Tää on tosi söpöä, if I can say. Eli nytten heidän rikkinäinen talonsa. Aa, toi ihme kala on tuolla. Ja nyt ne puhuu tapahtuneesta ja on onnellisia syö kalkkuna. Oh, please, no. Ei taas, mitä nyt tapahtuu? Onhan se vain pieru, ettei se ole mikään muu. Please, ole pieru. Ai, se meinaa tukehtua. Okei, mä luulin, että tapahtuu jotain muuta, mutta se myöskin tukehtua. Koira, älä ole surullinen, mä pelastin papan just. No voidaanko me katsoa TV:tä? Täälläkin voi koskea näihin asioihin. Tuolla on, miksi tohon voi koskea, okei? Okei. Eli TV:ssä näkyy lopputekstijuttuja, jotka mä skippasin epähuomioon. No eipä nyt tärkeitä oo mulle lopputekstit, mutta... mä en tiedä, mitä toi pappa heittää. Onks toi se koira vai... Tää lentävä klöntti. Ei kun jaa, me vissiin heitetään koiralle jotain ruokaa tai jotain, mutta okei. Okay. Eli me saatiin pappa pelastettua ja... Ei kun jaa, se oli mun vartalo, jaa. Se heitti mun vartalo ja mun päälentää. Tos piti vaihda maahan ja räksähdä rikki, come on. Mut joo, me saatiin tää peli läpi. Aika nice. Se oli semmonen eeppinen bossitappelu ja onks tää niinku pitkäkin tää loppu eeppisyys. Niinku se, et joo, tää on tosi... Tosi eeppistä, siihen tulee tommonen sydän. Mua tulee tosi paljon mieleen tästä sydämestä toi Undertale, jonka mä oon pelannut valitettavasti omalla ajallain läpi. Hetkonen, eikö tää loppunutkaan vielä? Mitäs siellä nyt muka vielä on? Täällä on vaan jotain... mä en oo saanut kaikkia juttuja. Täällä on näitä juttuja, mitä mä oon niinku saanut säädettyä tälle. Okei. Okay. No ihan interesting, mutta tosiaan. Kertokaa mielipiteitä tästä lopusta vähän kommenteissa ja tälleen. Ja toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa matematiikkaa ja muistakaa painaa tilausta, jos olette uusi kanavalla. Ja klikata niin merkitsee 1500 plus pelivideota ja tältä erässä olisi moikka!